Moikka! Minä olen Tulimeri ja teen Stream of Consciousness podcastia. Ja minulla on kunnia haastatella tamperilaista Sue Veseliä, joka tunnetaan myös artistin nimellä Attack in the 26th Zone. Mitäs Sueille kuuluu? No kiitos, ihan hyvä kuuluu. Voitko hieman kuvailla, minkälaista musiikkia teet? Joo, se on elektropoppia, eli mä teen tietokoneella kaiken musiikkini, ja se on niinku pop-musiikkia, elektroonista poppia. Ootko viime aikoina tehnyt keikkoja tai? Mä oon viime vuonna tehnyt keikkoja ja sitten tän vuoden tammikuussa, et nyt sen jälkeen on ollut taukoa, mutta viime vuonna julkaisin 4 sinkkua, niin sitten niiden myötä tuli keikkailtua vähän enemmän. Oletko täällä Helsingissä päin käynyt keikoilla? En ole siellä käynyt vielä, että on kyllä pyydetty. Että mä olen lähinnä täällä Tampereen seudulla keikkaillut pisimmillään tuossa Pirkkalassa naapurikunnassa. Kyllä. Mitkä ovat musiikilliset esikuvasi? Ne on ollut aika pitkään esimerkiksi Andy McCoy. Se on vaikuttanut muhun tosi paljon. Kuinka kauan olet tehnyt musiikkia? Mä oon tehnyt musiikkia 10 vuotta suurin piirtein ja pari viime vuotta sitten aktiivisemmin tai oon päässyt julkaisemaan tosiaan noita sinkkujani. Ja jotenkin musta on kirjoitettu muutaman kerran lehdessä, että en nyt tiedä, onko se nyt vielä kauhean, voiko sitä suosioksi sanoa, mutta vähän on päässyt, vähän on saanut näkyvyyttä kuitenkin nyt siihen musiikkiin ja ollut tosiaan itse aktiivinen siinä hyvinkin paljon parina. Tutkin vähän YouTube-videota ja nettiä, niin kyllä suosita näyttää ihan hyvin olevaa, että sinulla on myös faneja USA:ssa. Kerrotko hieman tästä? Se on vaikea itse siihen sanoa mitään, mutta USA:n faneista mä en oikeastaan tiedä, että onko niitä USA:sta. Voi olla, että on saanut sen käsityksen, että mulla on mahdollisesti USA:ssakin ja sitten on eri puolilla maailmaa, mutta sillä ei ole kauheasti merkitystä, missä päin niitä faneja on. Mistä sä olet tehnyt tämän havainnon, että mulla on USA:ssa faneja? Spotifysta se näkyy mulle. Okei. Mä en ollut edes tietoinen tuommoisesta, mutta ja seurasin myös netistä, niin siellä verrattiin, että Dead Can Dance-bändi verrattiin sinun musiikkiani. Okei. Niin joo, voi olla, että jossain sinkkuarviossa on ollut tämmönen. Muistan. Missä ja milloin sinut voi nähdä livenä seuraavan kerran? Ootko kerennyt buukata keikkoja nyt viime aikoina? Mulla ei tiedosta seuraavaa live-keikkaa. Mahdollisesti tai sitten ei ehkä pitkään aikaan, koska mä aion keskittyä musiikin tekemiseen seuraavaksi. Ja ehkä jossain muualla kuin Tampereella olisi kiva keikkailla jossain toisissakin kaupungeissa ja ehkä jossain isommassa paikassa. Mitkä ovat tavoitteesi musiikin suhteen? Mä haluaisin antaa semmoista ensinnäkin mä haluaisin ilahduttaa ihmisiä, jos mä onnistun jotenkin tässä mun musiikkini avulla ja mahdollisesti lohduttaa ja antaa toivoa. Tämmöisiä tavoitteita mulla oikeastaan on, että Jos joku tykkää mun musiikista tai saa siitä jotain irti tai se merkitsee jotain, niin mä oon
silloin mielestäni niin kuin onnistunut musiikin teossa. Kyllä se varmasti ilahduttaa ihmisiä ja kyllä minäkin tykkäsin, kun mä kuuntelin. Okei. Tosi kiva kuulla. Onko sinulla jotakin aforismia tai mottoa? Mulla on semmoinen motto, että baby, let's be forever. Mitä se käytännössä tarkoittaa, jos sitä voi tarkemmin selittää? Niin? Sitä, että baby, ollaan ikuisia. Mä en ehkä avaa sitä sen enempää. Joo. Mistä artist nimesi Attack in the 26th Zone tulee? Se tulee tämmöisestä, kun hyvin monet rock-henkilöt on kuolleet 27-vuotiaina. Niin mä oon ajatellut, että siinä on jotain pakko olla siinä elämän vaiheessa, että se ei ole välttämättä mikään sattuma, että niin moni rock-henkilö on kuollut 27-vuotiaana just tarkalleen, että mä oon pohtinut kauheasti sitä asiaa ja oikeastaan se mun nimi tulee siitä, just tästä, niin kuin, tästä mysteeristä. Joo, mielenkiintoista. Onko, onko uusia biisejä tekeillä tai tulossa myöhemmin? Joo, mä oon nyt vähän hahmotellut uutta albumia tai EP-kokonaisuutta. Mulla on mielessä itsellä semmoinen mielikuva siitä albumista, minkä mä haluaisin tehdä. Ja mä teen sen jossain vaiheessa. Ehkä seuraavaksi tai sitten joskus muutaman vuoden päästä. Että mä en ole ihan varma siitä vielä, että minkä äänitteen mä äänitän seuraavaksi. Se voi toisaalta olla sitten joku singlekin. Mutta tämmösiä on ajatellut seuraavaksi julkaista. Englanniksi menestyneitä bändejä tai artisteja ei ole tullut juuri Alman lisäksi juuri 2000-luvun jälkeen. Mistä arvioit tämän johtuvan? Mä arvioisin, että se on ihan sen siitä johtuvaa, että Alma on sen verran badass muija, että hän menestyy. Hän on sen verran niin kuin hyvä tyyppi, tekee hyvää musiikkia. Ihan näin mä ajattelen, että tästä varmasti johtuu. Olet tehnyt myös musiikkivideoita. Kerrotko hieman siitä? Mä aloin joitain musiikkivideoita, mitkä mä sain viime vuonna Tinkkujen kanssa julkaistua. Niin mä oon alkanut tekemään niitä musiikkivideoita muutama vuosi taaksepäin jo. Esimerkiksi Black Horse Patchin musiikkivideo on kuvattu vuonna 2014 jo, vaikka se biisi on julkaistu viime vuonna. Ja muutenkin nämä mun sinkut, mitkä mä julkaisin, niin osa niistä on ihan justiinsa tehty viime vuonna, mutta sit osa on aloitettu tekemään joskus 6 vuottakin sitten, että mä oon saanut niitä nyt vasta valmiiksi. Ja vähän sama homma niiden musiikkivideoiden kanssa. Vähän, mutta ne ei ole kuitenkaan 6 vuotta vanhaa, että tosiaan, 5 vuotta vanhoja kuitenkin, mutta osa on sitten, tai suurin osa niistä on kuvattu kyllä viime vuonna, tai miten se meni, 2017, mutta kuitenkin. Ihan viime aikoina. Joo. Ja mä en tiedä niistä. Mä ajattelen, että ne musiikkivideot on tai kuuluu mun musiikkiin jotenkin. Mä tykkään siitä videopuolesta myöskin musiikin yhteydessä. Mä tykkään kauheasti musiikkivideoista ja se jotenkin
tuntuu, että se on mun juttu. En ajattele, että mä välttämättä kaikkien biisien kanssa aina julkaisisin myöskin videoita, mutta mä oon niinku tykännyt, että niistä on ne videotkin ja tykkään kertoa semmoista kuvallista tarinaa. Kyllä se välittyy näistä videoista erittäin hienosti, että kyllä tosi hyviltä näytti kyllä videot. Kiitos paljon. Haluaisitko vielä lopuksi sanoa kuuntelijalle jotakin? Semmoista liittyen tuohon ilahduttamiseen ja toivon luomiseen, mistä oli aiemmin puhetta, että mikä on musiikin tarkoitus tai mitä mä haluan sillä välittää ihmisille, niin semmoinen, että semmoista niinku haluaisin niinku antaa semmoista toivoa, että jos on elämässä vaikeita vaiheita tai ollut tosi rankkaakin, niin niistä kaikista voi päästä yli ja ylös ja selvitä ja asiat on aina mahdollista olla paremmin. Tämä on mulle tosi tärkeä juttu. Niinku mun musiikista ja se miten minkälaista viestiä mä haluan välittää ihmisille, että semmoista oikeastaan nyt olen tätä nyt niin kuin viime aikoina miettinyt paljon itsekin ja tuolla lailla. Joo, hieno sanoma kyllä. Joo, kiitos. Mä ajattelen, että se on aika semmoinen niin kuin iso asia. Mä oon itse kokenut sen itse tosi isoksi asiaksi, että on mahdollista, kaikki on mahdollista päästä synkistä vesistä pois. Ja se ei ole mitenkään yksinkertainen juttu, että oon kokenut elämässäni paljon toivottomuuden hetkiä. Ja vaikka nyt vaikutan tämmöiseltä todella iloiselta ja pystyn tekemään musiikkia, mutta se ei ole aina ollut niin. Ja on oikeastaan tosi niinku tosi hämmästynyt siitä, että mikä se ero on siihen, että on ollut joskus niinku todella paha olla ja todella niin kuin synkät tulevaisuuden näkymät, ja miten hyvin asiat voi olla nyt. Mulla on itsellä tämmöinen kokemus, niin mä oon ihan varma, että se sama on mahdollista muillekin. Kyllä varmasti näin. Nyt on minun aika päättää tämä haastattelu, ja toivotan sinulle oikein mahtavaa onnea tulevaisuuden musiikkiurallesi, ja kiitän tästä haastattelusta. Kiitos myös sinulle. Ja nyt lopuksi kuulemme Attack in the 26th Jonin biisin Black Horse Badge. I go active, you go loser. I take mine, I bet you won't come along. You're so used to make her proud to be a proud. I go active, you go listen. You can't fist when she rises up. It's like an play. Lost your black horse badge. No.
shadows lay on the ground. I'm alone again, I still know what I'm.